meidän ystävät ja työtoverit pyörii tässä meidän takana ja me yritetään saada tämä video toimimaan. Niin mä sillä aikaa esittelen, ketä me ollaan ja miksi me ollaan tässä. Minä olen Eija Tarkiainen. Olen asunut Torinossa Italiassa 30 vuotta. Ja uskon, että tulen siellä vielä asumaan. Kathleen Berger, suomalainen, Suomessa asuva, Italia rakastava. Roberto Mastroianni, joka on taidekuraattori, filosofi, italialainen ja eilen aamulla tuli Helsinkiin toista kertaa. Ja vaikka talvitakki jäi kotiin, oli kylmä, vähän kipeäkin, koska olemme järjestäneet professori Juha Pentikäiselle ja professori Hannu Kahakorven, kiitos Juha, kun olet mukana, erilaisia konferensseja Suomesta, Kalevaalasta, suomalaisuudesta. Niin hän oli kipeä, väsynyt ilman takkia ja sanoi, että minä haluan asua Suomessa. Bravo, bravo. Michele Tomaioli, monihäntäinen nuori mies, on valokuvaaja. Ja meidän kanssa, minun ja Katjan kanssa, kierteli Garganon Apulian aluetta, katseli aluetta ja meitä kahta luonnon kanssa ja otti kuvia. Ja samoin me teimme Lapissa, Kalevalan maissa, Pienen-Karjalassa. Tämä pieni esittely. Ja nyt Roberto, joka on päättänyt ottaa meidät jollain tavalla syliinsä ja tuoda esille se, mitä me haluamme jollain tavalla antaa Suomelle italialaisuudesta ja italialaisesta suomalaisuudesta. Haluan ottaa tässä siinä. Hän puhuu italialaisesti, minä käännän. Kuuletteko te kaikki? Kuuluu hyvin. Okei. Buon pomeriggio. Io potrei iniziare in molti modi e decido di raccontarvi una storia. Hän on voinut aloittaa monella tavalla, mutta hän päätti kertoa tarinan. Mä sanon tässä pienen asian välissä. Hän on siis filosofi, kuraattori, hyvin intellektuaalinen ja älyllinen, teoreettinen ihminen. Ja me olemme Katjan kanssa sanoneet, että älä meidän kanssa ole sillä, että ihmiset haluaa enemmän ymmärtää ja tuntea, että kerro omilla sanoilla, omalla tavalla. Ja nyt hän päätti sitten kertoa ja olen tosi tyytyväinen. Non so cosa ha detto, ma circa un anno fa, io incontravo lei. E incontrato lei all'inaugurazione di una mostra che curavo, in cui una pittrice italiana e una scultrice finlandese venivano portati in diversi musei italiani. Ja se tapahtuma oli edes taidenäyttely, jossa oli suomalainen taiteilija Katja Kotikoski italialaisen maalaarin Sonja Rossin kanssa. Ja he pitivät tätä näyttelyä eri paikkoihin Italiaan. Aver deciso di mettere insieme due artiste, una italiana e una finlandese, era stato una cosa azzardata. Se oli vähän uskallas, rohkea teko, vaikka italialainen suomalainen taiteilija yhteen. E invece fu una mostra molto bella, incontrammo Eija e cominciò una specie di lunga avventura che solo all'inizio. Ja siitä alkoi pitkä seikkailu, joka on oikeastaan vasta alussa. Una avventura che pian piano mi ha fatto incontrare, mi ha fatto dare forma a quelle che erano le scelte di mettere insieme Italia e Finlandia, che erano scelte teoriche, pian piano sono diventate scelte concrete. Ja hiljalleen nämä asiat, jotka hän teoreettisesti oli laittanut yhteen Suomen ja Italian kohtaamisessa, tulivat hänelle
materiaaksi, niin se alkoivat saman muodon, jonkinlaista konkreettisuutta. Apparentemente l'Italia, il Mediterraneo, la Finlandia e il Baltico sono molto diversi, ma solo apparentemente, sono speculari, sono con un'immagine riflessa nello specchio, quindi apparentemente opposti ma in realtà simili. Välimeren maat ja Baltian maat on hänen näkemyksensä mukaan, niin näyttävät nyt, että ne olisivat melkein vastakohtaisia. Oikeastaan siinä on joku peili välissä, että he on komplementaarisia enemmänkin ja jollain tavalla voimme toisiamme katsoen ja kohdaten voimme tunnistaa itsessämme jotain uutta ja samoin tunnistaa paremmin se meidän omaperäisyytemme ja omalaatuisuutemme. E quella specie di inizio di avventura iniziata con l'arte, pian piano è diventata piena di storie che Katia e ella raccontano, in cui raccontano di sé, raccontano del mondo italiano, del mondo finlandese, in qualche modo di un'immagine unitaria, europea, che ha a che fare sia con la natura che con la cultura. Ja sitten tämä taiteesta alkoi sitten mennä matka kertomuksiin ja historiaan minun ja Katian tekstien ja kertomuksien kautta. Ja jossa näkyy, mä voisin nähdä, mä toivon ainakin, se syvä yhteys, mikä ei ole ainoastaan Euroopan ihmisten sisällä, mutta mikä on siinä ihmisyydessä. E quel viaggio iniziato nell'inaugurazione di quella mostra, pian piano è diventato una specie di ricerca della parola poetica che racconta di sé, della ricerca della parola poetica artistica sulle strade del Kalevala come nelle strade del Sud Italia e dell'Italia e del bacino del Mediterraneo. Ja siitä on tullut sellainen löytöretki runollisen sanan ja kertomuksen, runollisen ja taiteellisen sanan etsimisessä, joka jollain tavalla voisi kuvata Kalevalan maiden kautta, Etelä-Etelän maiden kautta sitä luonnossa ja luonnossamme asuvaa voimaa ja uskaltaisin sanoa pyyttä. Questo viaggio è cresciuto di persone nuove tipo Juha e Anu, però quello che rappresenta questo libro e questa avventura è la ricerca continua di un rapporto di verità individuale e collettiva che si può ritrovare nelle parole di queste due donne. Ja tämä kirja, mikä ei ole vielä, mutta tämä on kirjan demo ja tulee kohta ulos. Sanotaan tulee 30 vuotta mä asun itäläiseltä, mutta suomen kieli vähän ontuu, mutta musta on ihana puhua Suomessa nyt tässä tällä hetkellä teidän kanssa. Niin tämä kirja on tietynlainen matka, joka etsii sitä syvää totuutta. Tämäkin on sellainen vaikea sana, josta puhua, että mikä totuus, kenen totuus, mikä se totuus on. Ihmisyyden syvää totuutta runojen kautta ja taiteen ja kaunojen kautta. Kiitos Roberto. Kiitos. Anche se preferiamo il legno Katja Lemberg, voinko sanoa susta pari sanaa? Katja Lemberg rakastaa kertoa itsestään, ei niinkään titteleillään, vaan siitä mikä hän on, mitä hän elää, koska ihmisiä kaikki tyyni. Mitä enemmän ihminen kohtaa ihmisen, siinä voi syntyä, siinä on ehkä se elämän suora ja myös hunaja. Ja Katja on äiti, työntekijä, suomalainen nainen, joka kirjoittaa ja elää ja tuntee ja tekee ja sanoo kaiken sen, mikä lähtee hänen syvästä tunteestaan, joka on hänen totuus.
ennen kuin me tässä odoteltiin, juotiin viiniä ja mulla on täällä perhekokous, kun on kaikki suomalaiset, ketä mä tunnen, on tällä hetkellä tässä ja on tosi onnellinen. Katja istui ja kirjoitti runojaan. Anna sulle mikrofoni. Kiitos. Kuuluuko ääni? Me ollaan Eijan kanssa puhuttu, että meillä on ongelma, kun me tapellaan mikrofonista. Joten tämä on yksi syy, miksi mä oon kääntynyt kirjoittamaan, jotta Eija voi puhua. Mä kirjoitin just minuutti sitten sanat hieman hämmennys, sekaannus, mietintä mistä on kyse, mitä varten, keitä he ovat, mitä täällä tekemässä, miksi. Et jos tämä oli teistä jonkun ajatus, niin toivottavasti se kohta selviää. Mä kirjoitin, kun me tultiin tähän tilaan noin puoli tuntia sitten, että puoli tuntia ennen elämän sykettä, satoja sanoja järjestäytymässä, olemaan valmis siihen, mitä kohta on. Toden lumo olla totta, elää täysillä totena. Tuskin pelkkää aurinkoa, joskus kuumaa kuumutusta ennen kuun kalpeaa kajoa, oloa olla itsensä kuin kuuna päivänä, olla oma itsensä, totta toisillensa, ihmiset. Ja heti sen jälkeen Eijan suku syöksyy paikalle, eli 15 minuuttia ennen meidän aloittamista. Oli kohtaamisia, yleistä ajanviettoa, ilo ylimmillään, tehtävä suoritettu. Ja ihan ennen aloitusta mä tunsin täällä ahdistusta, aavistusta, pitkän matkan aloitusta. Mä olen suomalainen, joka ei puhu sanaakaan italiaa, eikä myöskään venäjää. Ja mä elokuussa sain tehdä 5 viikon matkan Apulian alueella Italiassa. Mä aistin ja koin ihmisiä, tunnelmia ja luontoa, ymmärtämättä sanaakaan, mitä ihmiset puhui. Sen jälkeen me tehtiin toinen matka suomalaisuuden juurille Pienan-Karjalaan. Siellä löytyi enemmän yhteisiä sanoja, tutumpaa luontoa, mutta edelleen itselleen vieraassa paikassa. Ja mä aistin myös siellä, mä kirjoitin omia juuriani näkyviin. Mulle koko elämä on matka. Se on ollut kasvua ja kehitystä ja muuttumista. Ja tänään tässä on yksi matkan etappi, jossa me ollaan enemmän kuin kuuna päivänä. Sitä, mitä on olla totta itselleen. Nyt mä siirryn taas hetkeksi kirjoittamaan ja siirrän mikrofonin Eijalle, ettei tarvitse tapella. Ennen kuin me tultiin tänne, mä kysyin Katjalta, että no, mitkä ne on ne aiheet, mitä mä voin tänne tuoda, ja autan mun nyt vielä katsomaan, että miten tämä meidän tarkoitus kerrotaan. Ja Katja sanoi, että ihan rauhassa, ole siinä ja puhu sieltä, mitä sydän tuo, että se tieto on kaikki jo meissä. Ja nyt se heitti mulle tämän mikrofonin ja oikeasti mä en ollutkaan valmis. Mutta mitä se valmis? Mitä se on? Italiaksi sanotaan, että sono preparata, olla valmis johonkin. Ja tämä sana tulee 2 sanasta, eli olla parare tarkoittaa suojella. Ja se sana preparato niin jollain tavalla etukäteen suojella. Suomessa sillä on eri merkitys. Ja mä olen aina ollut vähän allerginen sille sanan valmistautua, ja Katja sitä aina muistuttaa. Koska se on jonkinnäköinen suojakilpi, jotta mä tulen sanomaan sitä, mitä sinä ehkä haluat kuulla, tai jotta minä saan uploadit, tai jotta minulla on jonkinlainen päämäärä siinä. Mutta se
Tuijin Lumo, joka on tämän niiden kirjan nimi, ja Olla kuin kuuna päivänä, puhuu just siitä tietynlaisesta rajojen, ei niinkään rikkomisesta, vaan siitä huomaamisesta, että ne rajat ehkä ovatkin kosketuspintoja. Siinä mielessä, että mun sisältä haluaa tulla jotain ulos. Ja haluan tuoda avoimesti kosketuksessa sillä hetkellä siihen paikkaan ja ihmisiin, jossa mä olen. Me ollaan tehty sellainen strateginen, hyvin uskallis päätös luultavasti tässä meidän kirjassamme, josta meillä on demoja, jos joku haluaa myöhemmin, niin mielellämme annamme. Ja se on se, että Katja kirjoittaa, me teemme tämän matkan ja olemme matkalla muutenkin paikalla me seisommekin, koska me aina valitettavasti matkalla voida olla. Ja molemmat tahoillamme synnytimme sanojen kautta sen, mitä tunsimme luonnosta ja luonnon kautta sekä Etelä-Italiassa että Etelä-Karjalassa. Mutta päätimme, että minä en käännä Katjan runoja, eikä minun runoja tai tekstejä käännetä. Koska jokaisella on, miten se meni Juha? Jokainen ihminen on laulun arvoinen. Elämä on kertomus. Ja elämä on kertomus. Professori Juha Pentikäinen on sitä meille hyvin paljon ja kauan opettanut, että jokaisen ääni on tärkeä, kunhan se on puhdasta ja kunhan se tulee sillä omalla tavalla ja omalla kielellä. Ja toinen tärkeä asia, mikään ajatus tai visio ei ole minun. Se jotain kautta tulee minulle ja minulla on mahdollisuus se omalla tavalla tuoda esille. Joten meidän kirjassa ei ole käännöksiä, vaan siinä on italiaksi minun tekstejä ja Katjan tekstejä ja runoja suomeksi, jotka puhuvat siitä samasta teemasta. Ja jotka haluavat olla jonkinnäköisenä, ei mikään suunnan näyttäjänä, vaan sydämen aukaisena jollain tavalla. Että jokainen voi katsoa sitä omaa ääntään, tunnettaan ja ehkä saada kehon kautta, koska myös tämä elämän energia, erotinen energia, kehon kautta eletty elämä on meille kanssa hyvin tärkeä teema, joka tulee ulos tästä kirjasta. Katja katsoo mua sen näköisenä, nyt on hänen vuoro. Mitä yhteistä on Italialla ja Suomella ja toisaalta mitä eroavaisuuksia? Oli ensimmäinen kysymys, johon me pyydettiin vastaamaan Italiassa joskus 2 vuotta sitten. Ja ellei ensin tee matkaa sinne kulttuurin sisälle ja tutustu ihmisiin, niin eihän siihen voi vastata. Ja sitä matkaa nyt on saanut tehdä. Ja se äsken taittui tämmöisiin karjalaisiin sanoihin, että kuinka Karjalan neito tanssisi, olisi totta askelissaan, ottamalla Italian saappaat jalkoihinsa, ja miten saappaat lentäisivät, jos Suomen voima niitä kuljettaisi, katsotaan. Ja ehkä siinä se paljolti onkin. Suomalainen kantaa sisällään voimakasta luonnon yhteyttä ja siitä tulevaa voimaa. Ja italialainen ihminen elää valtavan kauneuden kanssa koko ajan kaikessa. Ja jos suomalainen luonnon voima ja italialainen kauneuden ylistys on samassa paketissa, niin se väliin mahtuu koko EU. Tämmöiset sanat tuli tähän väliin, mutta vieläkään en osaa vastata, mitä se konkreettisesti olisi, mitä me toisillemme voitaisiin antaa. Mä haluan jatkaa sitä matkaa. Ja seuraavaksi luonnon teemojen kautta mä pääsen matkalle kauneuden maailmaan.
Viime 2 vuoden aikana minulla on ollut kunnia ja mahdollisuus ja tosi suuri ilo tuoda Kalevala professori Pentikäisen kautta ja muidenkin suomalaisten kirjailijoiden kautta esittelemällä Suomea Italiassa, varsinkin Pohjois-Italiassa, missä minä asun. Myös olen puhunut, minua pyritään puhumaan ja tungeen itseäni puhumaan Suomesta hyvinkin italialaisella tavalla. Ja joka kerta ihmiset, jotka minua vielä tunne, esittäydyn, voivat katsoa minua tietyllä tavalla, koska varsinkin tietyissä poliittisissa piireissä tai ekonomisesti, sosiaalisesti jollain tavalla niin tärkeimmissä aloissa. No niin, mikäs toi vaaleinainen nyt tossa nyt on huulikkona suussa ja ehkä haluat täällä. Ja mä huomaan kyllä ne katseet, että mä tunnistan ne, että saa olla se mikä on. Mutta riittää, kun mä sanon, mulla on sellainen taikasana kasvussa. Ja kun mä sanon, että minä olen Suomesta, sanon finlandeise. Se katse muuttuu, ihmisen italialaisen keho avautuu ja ne herkistyy sille, mitä minun on sanottava ja tuottava. Koska Suomea kuunnellaan, Suomi on uskottava. Suomesta puhutaan 5 minuuttia, otan siitä 2. Koska tämä on se oikeasti tärkeä asia, mikä mun tulee hieman kyynelet silmiin, kun mä tästä puhun. Mutta antaa tulla. Suomesta puhutaan lehdistössä melkein joka päivä. Koulutus on hyvä, terveys toimii, ihmiset on eettisiä, rehellisiä, Suomi on onnellisin valtio, Helsinki on rehellisin kaupunki ja niin edelleen. Ja ihan kaikki varmasti ihan totta, koska sitten kun me järjestetään Kalevalasta tapaamisia, professori Pentikäinen tulee puhumaan, niin salit on täynnä. Mä haluan tietää, että mikä se on se suomalaisen salaisuus siihen eettisyyteen ja siihen onnistumiseen. Mutta sitten mä tulen tänne Suomeen. Olen kontaktissa Suomessa, myös Kahden kautta, joka tekee mielenterveysalalla työtä. Ja mä huomaan, että ei täällä Suomessa ehkä niin hyvin voida, kun me voitaisiin voida. Että se voima, mistä äsken Katja puhuu, niin saattaa olla, että se jollain tavalla on hieman puristuksissa kaavoihin siihen, mitä täytyy tehdä, miten se täytyy tehdä. Onko täällä tilaa ihmisen olla ja tuoda esille se syvä, vahva luonto, mikä meillä on? Tämä on se meidän kysymys. Ja saattaisi olla, että Italian kautta, joka antaa eri tavalla sen tilan ja mahdollisuuden olla siinä auringossa, eikä vaan kuukajossa. Niin saattaisi olla, että se on sellainen tapaaminen, joka voisi laajentaa. Capacità on yksi sellainen sana, mitä mä rakastan Italiassa. Se tarkoittaa kyky tehdä, mutta capacità on myös kapasiteetti. Kuinka paljon minun mahtuu sisään. Minun ensiksi sisään ja sitä kautta ehkä ulos voin ottaa sen oman paikkani. Meillä sellainen yleinen puheenaihe, kun Eija tulee Suomeen ja Italian liikenteen jälkeen mä olen autoratissa, on se, että no eikö tosta voi mennä, no eikö tohon voi autoa laittaa, johon mä tunnollisena suomalaisena aina totean, että no ei voi ja joku voi tulla sanomaan ja poliisi antaa sakot. Ja niissä hetkessä itse suomalaisenakin herään siihen, että kuinka tiukat meidän raamit oikeastaan onkaan. Onko ne joskus jopa niin tiukat, että siellä ei mahdu elämään?
Kyllä mä liikennesäännöt ymmärrän, Italian liikenne on mulle liian hurja, mutta se kun sama menee moneen muuhun asiaan. Eija mainitsi, että mä teen mielenterveystyötä ja mä kohtaan päivittäin itseni kaltaisia aikuisia, koulutettuja, upeita ihmisiä. Kehtaan näin sanoa, koska olen Italiasta oppinut, että itseään voi arvostaa. Ja se aikuisten ihmisten kokema on se tilan puute. Se, ettei meinaa mahtua olemaan oma itsensä ja toteuttamaan itseään. Ja siinä voisi suomalaisella olla Italiasta haettavaa, että jos ei kaikki olisikaan niin ennalta määritettyä, jos olisi enemmän tilaa toteuttaa itseään ja olla luova, niin hajottaisiko se meidän yhteiskunnan? Ehkä siinäkin joku kultainen keskitie voisi olla paikka. Mä en vaan huomaa näitä arjessani, kun Eija lähtee Italiaan. Mä hyvin tunnollisesti palaan omaan ajokäytäntööni ja tiukasti raamitettuun elämääni. Ja sitten mä töissä taas ihmettelen ihmisten kanssa yhdessä, että miten on välillä niin paha olla. Yhteisöllisyys. Ihmiset ympärillä, toisista välittäminen, huolehtiminen, halaaminen, koskisuudelmat. Jäädä suomalaiselle ehkä vähän alkuun kauhistuttavaa ja loppujen lopuksi juuri siitä, mitä me suomalaiset kaivataan. Miksen voisi sanoa, että rakastan ja olet ihana ja saanhan halata. Monelle meistä tekisi hyvää ehkä matka Italiaan. Ehkä kenties vielä sinne Etelä-Italiaan, jossa ihmisten välittömyys on vielä suurempi. Ja sitten toisaalta italialaisten vierailu Suomessa, se rauhallisuus ja järjestys ja luonnon puhtaus, kauneus ja valtava määrä. Sillä on parantava vaikutus. Sitä ei täällä aina huomaa, kun täällä elää, mutta kun täältä käy pois, niin tähän hiljaisuuteen palautuisi mieleen. Meillä on paljon mielenterveyttä edistäviä asioita, joita Suomi voisi viedä ulos, mutta niitä on myös paljon muualla, mitä me voitaisiin tuoda sisään. Ja tässä kohtaa Italian ja Suomen yhteistyö ei ole huono tapa aloittaa. Mitenköhän käy, jos mä siirrän tämän mikrofonin? Onko valmis? Haluaisiko joku sanoa, kysyä, kommentoida, halata ihan mitä vaan tähän meille? Kysyn tähän vaan päälle, että mistä on kasvanut se suomalaisten persoonien itsekritiikki, suomalaisen kansan tiukkaa itsekritiikkiä? Hyvä kysymys, johon meillä ei tietenkään ole vastausta, mutta luultavasti jos menee kuuntelemaan sitä itseään, omaa tunnettaan, milloin tulee este vastaan, onko se minussa vai onko se muualla, kuka tuomitsee minut, tuomitsenko minä, mitä tuomitsen itsessäni. Kysymyksiä, joita ehkä jokainen voi tehdä itselleen ja löytää sen oman vastauksen. Kiitos. Mitä Matteo? Oli enemmän Juha. Juha. Joo. Viimeinen kysymys. Juha. Se oli enemmän esitys. Juha, saako 2 minuuttia professori Juha Pekkiläinen? Katsotaan niin pitkään, kun on puolista, että voidaan liikaa aikaa. Täällä on hyvä kuunnella tätä kahden naisen kertomusta, suomalainen Italiassa ja suomalainen Suomessa. Ja tämä matka tässä etenee. Tämä matka etenee myös koko ajan musiikin kautta. Paikalla on Andrea Ruffi, joka istuu tässä. Ja hän on yhdistänyt Italian ja Suomen musiikkiperinteitä, muun muassa Kuhmon musiikki
festivaaleilla. Ja kun tässä on Kalevala ollut puheena, niin Italiastahan on valmistunut viimeinen Kalevalan sävellys Pitiksen tekemä. Ja olihan se hienoa, kun Kalevalan mytologian Italian laitos toinen painos julkistettiin Italian parlamentissa. Minusta tuntuu, että siellä ehkä ymmärretään suomalaista kulttuurista ja sen vanhasta pohjasta laulamalla. Elämä on todella laulun arvoinen. Ja tämä seikka, että tällä laululla, rytmillä, joka on sama Amurilta Atlantilla pohjoisessa, sillä on myös terapeuttinen merkitys. Ja tämä yhteistyö Italian ja Italian tutkijoiden kanssa on tämän opettanut. Ja siellä on lääketieteen opinnoissa etnomedisiinan kansanlääkinnän opetus. Olisipa se Suomessakin, ymmärrettäisiin ehkä enemmän myös sitä terveyttä, mielenterveyttä ja kysymyksiä, jotka meillä ovat olemassa. Onnea matkan jatkamiseen.